Moro. Niin, eli täällä on Maippe ja nyt kuvataan vaan Maipesta pätkää ja pelataan nyt sitten Pärinä Craftissa, että tulkaa vaan mahdollisimman äkkiä, että pääset pelaamaan Maipen kanssa. Yksi. Se olisi Kattimatti kaveri täällä. 1 vs 1. Mä en oo hyvä PvP. Näytetään vaikka YouTube-kansalle, että sä oot parempi. No mä oon oikeesti pyllystä, että mä oon ihan sukka PvP, niin älkää nyt. No, mikä ite? Laitapa tabiin, niin Mikä? Maippe taisi lähteä just. No mut oikeesti täällä ei Maippe. Älä tapa. Mä voin kelaa vaikka tänne ylöspäin, jos täällä näkyy. No eipä tietenkään, kun mä spämmin näitä. Missä Maippe on? Tossa on esimerkiksi Maippe, laitatko tän videon? Ja näin. Noniin, lähti. Missä sä oot? Jumaa, Maippe lähti. Lähti. Niin, Maippe lähti. 1 vs 1. No eikä arvasta! Voi varmas meikä PvP. Perhana. Joo, Maippe tuli takas. Oi, Ei, Maippe. täällä on Maippe, tullu Maippe. Tuu Maipen luo. Siinä näette Maippe. Maippe. Kaikki on Maipe sisällä. Katti, Maippe! Perkele sua. Heittelet sitten souta. Jätkä hitto. Mä laitan hätät. Ei meikä hakkaa soukilla. Hei. Tää ei oo reilua! Maippe on täällä. Maippe! Otetaan, Maippe! Miksi sä afkaat? Maippe! Please! Ei! Älä! Maippe. Ei! Ei! No armor challenge. Häh? No armor ja no omia. No armoria mikä? No armor challenge ja no soap. Ai, miekan kanssa. Hei! Ha. Maippe! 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 Tuu siihen! Mä yritäkään. Kato nyt tälle Maippe. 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 Tapaa Maipen naamaansa. Löppä. Miksi Maippe afkaa? Oikeesti Maippe, älä afkaa! Maippe! Maippe! Tällä näyttää Maipen pää läheltä katsoa. Lyö sitä! Kiitos! Me otti screenshotin. Ei, mä otin Boomlogitekin kanssa vahingossa. Meikä vetää tän kaa ilman suu. Maippe. No mitä jos me tehtäis, että tästä videosta ei tulisi niin tylsä? Tajuatko sinä? Mä tiedän, katsotaan Maippea. Ei se oo. Kiitos, että otit minua vastaan 1v1. No ei. Onko tää Boomlogitech hyvä? Aika lailla. Maippe.
mene pois sen Maipen luota, niin mäkin kuvaan sitä. Ei, mä sammutin mineen! Ei, mun mineen saa. Sano jos Maippe lähtee. Jääkarhu, otetaan vaan. 1 vs 1. Hei, jääkarhu. Yes, jääkarhu. Pitäisikö lopettaa tää video tähän? Jos sä saat Maipen kanssa 1v1, niin ei. Sano, ota siitä video, jos sä saat Maipen kanssa 1v1. No, jossain. Mutta kun se afka. No niin, vähän tyhmä kyllä Maippe, kun se afkaa. Maipella on tänään varmaan afkauspäivä. Mäkin tuun pärinään. Ja mulla taas pikkasen lagaa tää hiiri, että ei sen puolen.